yksinäisestä miehestä, joka elää yhden naisen kanssa ja haluaa, ja se on kysymys on rakkaudesta. Mm. Plus Anssin unelmista. Miehen unelmista. Se on karua, mutta silti se on värikästä, niin kuin Anssin taulussa. Niin kuin Anssin taulussa näkyy se suoruus. Se rätkessää asia suoraan. Ei olla kohteliaita niin kuin täällä Euroopassa tai Helsingissä tai Etelä-Suomessa. Mutta se on karua, mutta sitten se on suoraa, mutta sitten kuitenkin se on niin kuin tunteiden täyttämää. Että se ei näytä niin, se ei ole niin pahaa, miltä se näyttää joskus pohjoisen ihmisen elämä. On. Ja sitten tietenkin mulla on minun taulussa se, että Lappihan aina ihaillaan, että se on lomapaikka. Ja kuitenkin sitten paikallinen väestö hyvin paljon taistelee siitä luonnosta, että osa ei halua petoeläimiä ja toiset on sitten poronkasvattajia ja sitten se, mikä näkökulma siellä on, niin siellä on hyvin paljon niin kuin ihmisten välisiä konflikteja tästä asiasta. Mun teokset kertoo aika paljon yksinäisistä ihmisistä, eli ihmisistä, jotka on niin kuin marginaalissa. Vaikka ne on eläimiä, mutta ne on marginaalissa aina. Niillä on tapahtunut jotakin joidenkin toisten painostuksesta. Eli Lapissa se on, mun Lapista kotoisin, eli Lapissa se on hyvin tyypillistä, että ihmiset ovat yksin ja omien ajatuksiensa ja tunteittensa kanssa, vaikka ne asuisivat toistenkin kanssa. Uusia näkemyksiä maisemasta ja elämästä, tunteesta. Karhuhan on hyvin vihattu Lapissa. Mutta taas minä näen sen sillä tavalla, että jos karhu, eli metsän kuningas, häipyy, niin meillä häipyy kaikki muukin. Eli se on uusi näkökulma katsoa sitä karhua esimerkiksi. Tai ihmistä, jossa yksi pannaan pois, niin sitten jos se hävitetään pois, niin sitten koko systeemi hajoaa. Eli siinä mielessä se on niin kuin erilainen ja uusi näkökulma asiaan. Minä tuli 5 vuotta sitten, räpiä 5 vuotta sitten tuli vaikea aivovammaa. Ja minä olin koomassa 3 kuukautta. Ja ilman Erjaa esimerkiksi minä en olisi tätä näyttelyä pystynyt pitämään, tekemään edes. Erja on ollut minulle suuri apu minun elämässä. Ja minun sukukin ei ole ymmärtänyt sitä, mikä on aivovamma. Eli me pidämme yhdessä sen takia näyttelyitä, koska olen tavallaan samalla myös Anssin auttaja, eli järjestelen näitä asioita ja teen. Ja sitten tietenkin vähän näyttelykohtaisesti, kumpi on sitten ykkönen. Täällä Anssi on ykkönen, koska Tartto tuntee hänet. Minä olen sitten pieni kakkonen tuolla ja sillä lailla tulin. Mutta tokihan minä pidän omia näyttelyjä kanssa. Ja Anssilla on ihan omiakin näyttelyjä, mutta hyvin paljon tehdään yhteistyössä. Ja lisäksi meitä halutaan aina niin kuin samoihin näyttelyihin Suomessa. Että se on semmoinenkin valinta. Ja sitten Anssin taulut on aina tämmöisiä, mutta mun taulut sitten aina vaihtelee. Että mulla on monessakin näyttelyssä ollut sekatekniikkatöitä plus kierrätys, recycling, sekatekniikkatöitä. Eli minä vaihtelen aina omia töitäni, mitä on, mitä tulee näyttöön. Mutta Anssilla on nämä samat teemat sitten aina. Herjalahan on tulossa nyt Ouluun, iso oma näyttely. Ja vasta oli joulukuussakin. Mä teen tosiaan yksikseen myös hyvin paljon.